riehuu kaikkialla. Monen torpan ovella se nytkin karjahtaa. Ei vittu Mikko. Ota nyt tää. Tai no älä. Sammuttiin. Ikinä on vaikea tutkutella samasta tuo pyörittää. Mulla on pakko käyttää myös se digia, muuten se ei niinku... Sillä ei mitään säästä se aika. Vähän se on jäykkä. Ei tänne niinku vaan pääse. Aikas tolta. Aika hyvä linja. Se oli jo lähe. Siinä oli hyvä linja. Oli. Kyllä se varmaan nousee ainakin siihen kiesi. Se oli niin pullalla löytynyt linja, että se menee vähän aikaa nyt sinne löytyy. Koitais päästä sit siihen kielekkeen. Niin sitä mä tässä kokeilen, no. Mutta ei toi kannassa heittää heti ympäri. Ei paljon paineta pelkällä etupää. Siin on. Moo! Oliks täyskaas? Ei. Ei hätiköinkiä. Ei jumalaa. Ylivoimainen. Jaa.